Kotista neljä euro. Kotista viisi sukarkanton heka. Kotista kuusi tyttö. Lähtökyllys näyttää tasaiselta. Sitä on tyyppipaikassa, kun mennään ruuhkaiseen kaarteeseen. Pientä kontaktia ja siitä hyötyy erityisen kohdalla yksi luku. Siitä vetää perustaa, kun mennään tätä suoralla. Toisena tällä hetkellä lähtee kylmään sen numerolla Tapiossa. Toi Tapio, joka meni nyt lukuksi noin tätä kaarteessa. Rintarungan tullaan viimeistä kaarelta. Toi Tapio luku. Myöskin tormimeli kolme linsito. Pitti ilmoittaa, kun mukaan voitte kamppailuun. Ja sitä kelaa. Numero 2, Kate Lane.